Moikka, täällä tehdään rabarberi saher kakkua ja tässä on ensimmäinen kerros nyt leikattu. Otetaan vielä toinen, eli kakku leikataan kolmeen osaan. Ja tämä kakkupohja on aika perinteinen kakkupohja. Täällä on tietysti vehnäjauhoja, kananmunaa, sokeria, kaakaa ja jauhetta, totta kai, että saadaan tuo kaunis tumma väri. Ja sitten nesteenä on maitoa, että siinä suhteessa ehkä vähän poikkeaa, mutta hyvin tuommoinen monikäyttöinen saher-pohja, jota voitte sitten täyttää monella muillakin täytteellä kuin mitä tänään käytetään. Ja kun me kostutetaan, voitte käyttää tuollaista pullasutia tai lusikkaa. Mä oon jotenkin itse aina tottunut käyttämään tätä lusikkaversiota, mutta molemmat sopii oikein hyvin. Täytteenä meillä on kaksi erilaista tuommoista tahnaa. Toinen on kerma, joka on maustettu vaniliinisokerilla. Ja sitten toinen on tämä rabarberin soseeseen perustuva. Eli otetaan tämmöinen soseputkilo, laitetaan se tänne kulhoon ja lisätään mukaan sitten vähän sitruunamehua ja kanelia. Nyt kostutetaan huolella vielä tämä viimeinenkin kerros tästä. Ja hyvä olisi laittaa pieni paino päälle ja kylmä vaikka seuraavaan päivään, niin ne maut vähän tiivistyy tuolla. Mutta nyt siirrytään kuorutuksen valmistamiseen. Eli mulla on täällä 1,5 desiä kermaa, ruokalusikka voita ja sitten laitan 150 grammaa suklaata. Täällä on muuten ihan erinomainen mud cakein ohje, jos haluatte joskus tehdä, niin täällä suklaapaketin takapuolella. Mutta nyt suklaat joukkoon, sulatetaan nopeasti ja tehdään kuorutus. Nyt levitetään tämä suklaa tähän pinnalle sekä tuosta reunoille, mutta se valuu aika mukavasti reunoja pitkin, kun otetaan tuo paletti käyttöön. Mutta suklaa ensin tähän keskelle. Tämän jälkeen tämmöisellä paletilla valutatte tuosta noin, se lähtee nätisti. Meillä on kaunis suklaakuorite pinnalle. Mä laitan näitä herkullisia karkkeja tänne ympäri. Nämä on tämmöisiä pupuhahmoja, niin niitä on kiva näin pääsiäisen lähellä laittaa sitten vielä tähän pintaan. Huomenna tehdäänkin sitten italialaista klassikkoherkkua, eli vitolle tonattaa ja sen kanssa sitten ne pikapasha vielä jälkiruoksi. Nyt mä jään vielä asettelemaan näitä ja nautin kupin hyvää kahvia. Huomenna nähdään. Moi moi! Continued.